Tilanne selosta. No. Mitäköhän minun pitäisi selittää? Tilanne selosta. Me olemme täällä istumassa. Tilanne selosta. Joo, ollaan täällä jossain päin Porvoota kattelemassa, kun jotkut Yamakasien edustajat ja Perttu tuolla hyppii. Ollaan tultu Jönkön Tsekon ja Jannen kanssa tuolta Helsingin keskustasta ihan tänne niin Porvooseen asti. Sitten täällä on joitain muitakin kavereita, random kavereita. Joo. Sitten mä juistan tässä banaanaa. Banaana. Hyvää festivaali yleensä. Ai Hesas, niin. Meillä on ensi vuorossa parkour-näytös. Ja minulla on äänekontilo ja kunnia. Kuinka moni teistä on parkourista lajina? Minä? Muutama kerran. Mikä se on, hei? En mä tyy. Joskus jossain... Sitten ei tarvitse paljon selittää. Se on liikkumisen taidetta mennä paikasta toiseen mahdollisimman nopeasti, sulavasti ja suoraviivaisesti. Tänään meillä on vieraana niitä maailman ensimmäisiä parkouraajia aina Ranskan maalta asti. Ja se on tämmöisestä ryhmästä kuin Yamakasi, jonka yksi perustajajäsenistä on tänään täällä, Jan Nautra. Ja samasta ryhmästä heidän nykyisiä oppilaitaan meillä on Tony ja Joanna. Ja ollaan myös sen verran onnekkaita, että meillä on täällä Yamakasien tuottaja Bruno. Ja mitä tuossa äsken nähtiin oli se, että me lämmiteltiin vähän. Ja nyt me voidaan näyttää teille, mitä parkourin tai art de déplacement eli ADD-merkissä voi tehdä vaikka tämmöisessä kulttuuritalon pihassa. Voltti.